sijalla on eestiläinen tiimi ja tiimi numero 6, Team Veljekset ja Jan Rauset ja Matti Rauset. Ja 113 kierrosta. Voit yhden kuradi karikko maa myyä. Vittikään. Ja kolmantena. Kolmaskin sija menee Viroon, nimittäin tiimi numero 18, Team Velik Metsä ja Jane Kokkari ja Ilmari Saku. Seisad mulle ette, ma filmin. Hiilid mu taha siis. No, jos luetellaan vielä muita sijoja tässä, niin tiukan vastuksen numero 4 tulleet Murray pois, numero 212.